Terve. Minulta usein työssäni kysytään, kuinka urheiluhieronta eroaa tavallisesta hieronnasta. Tulin tänään selventämään tuota mysteeriä. Olen koulutettu hieroja, urheiluhieroja sekä valmentaja Jari Kenttämaa. Ja tosiaan tulin selventämään sitä, miten urheiluhieronta eroaa perinteisestä hieronnasta. Ja korostan nyt sitä, että puhun omasta puolesta ja sen osalta, kuinka itse näen tämän asian ja miten itse käytän urheiluhierontaa osaksi menetelmänä tukemaan asiakkaiden ja urheilijoiden arkea ja treeniä. Pääasiassa urheiluhieronta eroaa siinä määrin, että se kohdennetaan urheilijan harjoittelukauteen tai treenirytmiin. Välillä osa lihaksista huolletaan ja käsitellään, toisinaan aktivoidaan ja rentoutetaan lihaksia vuorotellen. Ja joskus myös mobilisoidaan jollain muotoa voimakkaammin ja huolletaan fasciakalvoja niiden toiminnallisessa suunnassa ja tarkoituksenmukaisessa järjestyksessä. Esimerkiksi kamppailija tarvii syväkudoshierontaa joskus osaksi hoitomenetelmien tehostamista, jotta vaikutus saadaan sinne tarpeeksi syvälle sinne lihaskudoksiin tai lihasten toiminnallisille lihasketjuille ja kalvoille ylipäätään. Näin lyhyesti tällä erää. Toivon, että tämä selvensi nyt vähän tätä mysteeriä sulla. Olen tosiaan urheiluhieroja, koulutettu hieroja sekä valmentaja Jari Kenttämaa. Autan asiakkaita vastaavien haasteiden parissa päivittäin, joten jos koet vastaavia ongelmia, niin ota yhteyttä. Voidaan varata aika suoraan valmennukseen tai urheiluhierontaan. Ja syvennytään sitten enemmän näihin asioihin tuolla asiakastapaamisissa. Toki voit varata suoraan nettiajan varauksestakin ajan. Laitan lisätietoja ylipäätään tähän videokuvaustekstiin, josta voit tutustua lisää. Voisin oikeastaan lisätä sinne tuon 5 urheilijan kompastuskiveä muistilistan, joten saat jotain heti jotain konkreettista sinne arkeen mukaan. Näin. Hyviä treenejä ja palataan asiaan. Moikka!